täällä käynnissä duettoharjoitus ihmisen ja robotin välillä. Robottiosapuoli tosin on tässä vaiheessa läsnä vasta virtuaalisesti täällä tietokoneen ruudulla. Täällä pyörii ABB Robot Studio-ohjelmisto, jolla on tehty tämä robotin ohjelmointi ja koreografia. Tässä nimenomaisessa kohtauksessa meillä on ajatuksena tämmöinen yhteistanssi, jossa tehdään molemmat samaa sarjaa vähän niin kuin unisonossa. Eli tässä robotti tekee omaa versiotaan siitä, mitä äsken itse harjoittelin. Ja sitten kun tämän ohjelman lataa oikeaan koneeseen, niin se tekee täsmälleen samalla tavalla sitten aidostikin. Täällä on sitten myöskin simuloitu ihan tarkalleen koko tämä robottijärjestelmä ihan tätä kauko-ohjainkapulaa myöten. Tää näyttää täsmälleen samalta sitten kuin oikeallakin koneella, ja täällä on sitten erilaisia liikekäskyjä. Näitä sitten yhdistelmällä ja muokkaamalla koneen saa periaatteessa tekemään melkein mitä vaan keksii ja osaa sille ohjelmoida. Täältä tulee sitten toiselta koneelta vielä tässä vaiheessa äänet. Ja toivon mukaan sitten kun kaikki nämä erinäiset elementit saadaan yhdistettyä samaan aikaan samaan paikkaan lavalle, niin tuloksena on jotain hauskaa ja mielenkiintoista.